Sekasotku sattuu. Tuonela tulee. Kuusi kaunis. Alvariina arkana. Saunotalo. Punakiven Antti heitti veivin mutkaan, rannan järvi ikuisti ansan putkaan. Solistiikka pilven harmaan, hoitaja kuumottavan varmaan. Onks se? Tunne, tiedä häntä en. Vertai sen nääkseen tulee. Ymmärtäjän uskon ennen tietoa. Tieto on tästä aika pohjamudan kuutioina. Hirvittävän todellista. Juonipaljastus. Maailma on. Juonipaljastus loppuu. Sinä et usko olemassaoloosi, koska kuulet tämän äänen, jonka puolittainen piste päästää. Puhuke. Ei ketään ole syyhyttänyt pettämään sisaria enempää. Ei häpeään kyyristynyttä mielensä pahoittajaa. Ei koiraaksi kirjoittautunutta huurtajaa. Ei syypään vastuuttajaa. Kuin syyttä suotu, joka kuuli olevansa elossa ja rupesi tiputtamaan lisää.